Ja nyt te ruvetaan näin maistaa Puolan herkkuja. No. Siis me ollaan maistettu sitä oreosuklaata Lahden, mutta... Tänne itse asiassa Suomen. No. Mitäs pienistä? Tässä näkyy vähän tosi mustia pilkkuja, jos te näette siinä. Nyt on sun vuoro. Maista. Se on niin. Joo. Sä! Ihanaa. 5/5. Se on heti mikä ehkä juolettu mieleen, mä en Mä haluaisin maistaa tällaisia vohvelijuttuja. No ja tossa on tuollaan vohvelia ja siellä on sisältä jotain suklaata. Ainakin mä luulen, että on silleen. Mutta... Tää paskaustuu leipäti. Aika iso. Unohdetaan siksi puoliksi. Mä en tiedä miksi, mut tulee tästä mieleen semmonen koiran herkku, se mun luu. Ui! Tää on hyvä. Sofa on siis aina se, joka syö sitten kaikki herkut ja sitten mä avataan silleen. No tosi hyvin. Tuossa on vähän semmoinen keksimäinen vohveli. Samantyyppinen suklaa. Toi on varmaan ei tässä siis semmoinen vadelman juttu. Tuommoista vadelman hillon tyyppistä tuolla. Sit se varmaan maistuu aika paljon siltä fatseriin. Mun mielestä toi maistuu ehkä enemmän fatseriin. Niin. Ei oota muuten. Ei tässä ole samat ne. Tosi ei ole yhtään hyvin. Mutta on vähän litistynyt matkana. Tuoksuu ihan tuolta vadelman hillolta. Niin tuoks! Tää on vähän litistynyt matkan aikana puolesta. Mut tossa näkyy toi semmonen. Näytä. Toi. Joo. Nyt suora. Ota sen aikaa. Näin. Nyt koko se sai sen hyvin. Ei ole, kun toi on. On. Tien jälkeen toi pala. Siis se on. Tää on ihanaa. 5/5. Todellakin. Täydet 5/5. Mä en ole koskaan maistelvideossa antanut näin monelle 5/5. Nyt me maistetaan tällaisia puolalaisia pipareita. Joo. Nää ei oikein näytä pipareilta, mutta nää näyttää kekseiltä. Mutta katsotaan, miten nää maistuu. Tuossa on niinku sitruuna kuva. Ei kun nää tuoksuu kyllä tosi paljon pipareilta, semmosilta sitruuna pipareilta. Okei. Niin, maista sä. Kiitos paljon. No mun mielestä maistuu vähän semmoselta Earl Grey teeltä. Niin maistuu ihan normi teeltä. 3/5. Mä annan tälle 4/5. No siis mua ei ihan hyvä mitä nää on, mutta tää näyttää silti joltain kekseiltä. Jotain suklaa. Mitä ne on. Joo. Niitä on 4 kappaletta. Siis näyttääks ne joku pohveli juttu? Mun tulee mieleen Reese's Pieces. Oi, nyt tekee vielä. Miten voi tehdä? Mä oon syöt 1000 herkkuun nyt. Ei vaan on tällaisia, siis nää on näin isoja. Okay. Nää on näin isoja, siis mua ei hajukaan tästä mausta. Ja sitten näitä on vaan 4 tuo, kun nää on näin isoja. Wow. Pahdolta. Ja siis nää on tällaisia makeita. Ja mua ei hajukaan, että minkälaisia noi nyt on. Että onks ne sellaisia keksejä. Ota. Tämä maistuu Nutellalle. Niin maistuu. No mietin sitä, että maistuu. Mietin sitä, että mikä toi maku on, se on Nutella. Siis toi on tosi hyvä. Siis, no, että toi maistuu sille ihan Nutellalta. Niinku ihan. Ja me rakastetaan. Vai tässä tulee semmoinen vähän niinku, tää on aika makeeta. Niin tää on siis tosi makeeta. Tämä. No on niinku sourreita, joten no, mä tykkään aika paljon. Ui, nää on vähän niinku semmosia, kun on karkkikaulukor, niin vähän varmaan semmosia karkkeja. Mun on ehkä sourreita. Niin, mutta nää on varmaan vähän semmosia kirpeitä.
Noin ottaa. Eiku, täältä ja toiset. Anna, otetaan molemmat yksi. Saitko? Jussi, just melkein. Kohta. Yes! Woohoo! Mä otan. Te varmaan arvasitte. Mä otan pinkin. Minä tuoksui hiukan. Mä otan tietenkin sinisen. Niin joo. Mut woohoo, mä sain sen tiedä. What? We are so gay. No, mä olisin ihmeskään toi. Kyllä nyt ei pureskella. Nää ei oo sour. Nää on tällaista, mun mielestä on vähän. Se on mitä... Jos puraseeni on. Niin. Nää on semmoista jauhoista tehty semmoisia pakkeja. Mun mielestä on näitä, koska... Siis nää, me odotettiin näitä eniten siinä meidän maisteluvirosta nyt siis mä. Eli tossa on siis päällä suklaata ja sisällä on keksiä. Okei, mulla on tosi korkeat odotukset näistä. Joo, siis se maistuu. Joo, se maistuu jotain kuulua, mutta pahvilta. Okei. Nyt ainakin riittää näistä. Kattokaa, miten paljon näitä on täällä. No, näitä on siis tällaisia. Näitä vähän kauhupapuita, toivottavasti näistä päin. Mäkin olen. No ei enää. Haluaisko? Nää on vielä 3 eri herkkuja, mitä maistaa. Nää. Mm. 5/5 syys. Mäkin annan tälle 5/5, tää on ihanaa. Mutta kun miskin nää. Maista. Söpöi... Ouh! Mukarki. Ne on tällaisia söpöi hymynaamoja. Oh. Ne on semmosia söpöisiä. Sä pitkee jo kauheen. Mitä? Tää on varmaan ananas. Anna. Mä oon sitkään. Tei. Älä. Mä oon sitä ennen. Joo. Tää on vielä yksi. Onks se enää? Ananas. Ah, joo. Tuo on tällaista geliä sisällä. Nää ei oo ihan mitä mun lemppareita, mut on ne jotkut ihan hyviä. No taas mä annan tolle 2/5. Mä annan taas tälleen 4/5. Hyvä. En tiedä mitä paprikovyyte tarkoittaa, kun me katsoo jotain paprikan kanssa tekemistä. Mutta siis noi on siis semmosia jotain... Siis niissä on pähkinöitä, joissa on päällä jotain tollaista juttua. Varmaan tulisia. Onks se tulisia? No. Ne tuoksuu vähän jollain semmoiselta tosi... Mä en tiedä. Oho. Ne on tällaisia. Mä ota. 1/3. Mä annan tälle 2/5. No se ehkä 0.5. What? Okei, mä annan 1. Mä annan 1/5. Vää. No ei oo. Yhtä. Mä tarvitsen jotain, joka on parempaa. Näin nyt. Mä käytän tällaisena päässä. Mä en nykää nyt yhtään. En mäkään. Nyt tässä on käytetty. Ja sulle outo maku. Niin mä outo paprika maku. Mut tää on hyvä. Mut joo. Tässä on nyt kaikki. Hän kun loppuu tällaiseen tuoreen, mutta ei se haittaa. Nää muut oli kyllä suht hyviä. Ja kiitti kun katsoitte tämän videon ja... Mä vielä valmis. Puolaiset herkut on kyllä tosi hyviä. Pelkää tämän video, jos tykkäsitte ja tilatkaa meidän kanava, jos te ette ole vielä tilannut. Ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja kirjoittakaa vielä kommentteihin tai yhteisöön, että mikä näistä herkuista olisi teidän lemppari sillä, mitä me kuvailtiin. Ja seuratkaa meidän Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!